lähi pois. Mutta nyt haluan palata puhtaalta pöydältä ja aloittaa kaiken alusta. Eli puhtaalta pöydältä. Mutta haluan katsoa tulevaisuuteen ja nyt mitä siellä näkyy ja huomenna herätään uuteen päivään. Mutta mä halusin hypätä pää edellä veteen, mutta on harjoitellut ihmisten pelastamista, mutta on kans pelastanut mun kaverin masennukselta ja pelastan on ennen pelastaja. Mua on asia. Mä oon ihmisen pelastaja. Mua on 3 vuotta. Sitten oli työtoiminnassa ja oli siellä paljon erimielisyyksiä ja vaikeuksia ja rupesin masentumaan. Ja olin paljon vastoinkäymisiä, en jaksanut edes käydä kaupassa. Mutta nukuin joka päivä vaan. Ohje auttoi mua selviämään elämästä. Mut tuun nyt elämäni kanssa on kovempaa takas. Ja nyt haluun palata töihin ja muuallekin. Mä teen mun ihmisten takia tän laulun. Nyt katsotaan tulevaisuuteen, ei menneisyyteen. Jatketaan elämää ja kaikkea hyvää teille kaikille. Lähi pois, mutta nyt haluan palata puhtaalta pöydältä ja aloittaa kaiken alusta. Eli puhtaalta pöydältä. Mutta haluan katsoa tulevaisuuteen ja nyt mitä siellä näkyy ja huomenna herätään uuteen päivään. Mutta mä haluan sanoa vielä yhden toisen säkeistön. Mä laulan nyt tässä. Noniin. Ihmiset on auttanut mua. Mä vieläkin on välillä vaikeeta. Nyt haluan palata töihin ja tienata rahaa. Ja töitä sen eteen vaan. Mutta otan itseäni niskastakin. Mut haluan olla hoiva-avustaja ja henkilökohtainen avustaja. En oo enää se sama tyyppi kuin aiemmin. Mutta niin kuin mä sanoin, että laitetaan katseet tulevaisuuteen, ei menneisyyteen. Ja jatketaan elämää. Mä rakastan teitä. Jees, kiitos. Lähi pois, mutta nyt haluan palata puhtaalta pöydältä ja aloittaa kaiken alusta. Eli puhtaalta pöydältä. Mutta haluan katsoa tulevaisuuteen ja nyt mitä siellä näkyy ja huomenna herätään uuteen päivään. Lähi pois, mutta nyt haluan palata puhtaalta pöydältä ja aloittaa kaiken alusta. Eli puhtaalta pöydältä. Mutta haluan katsoa tulevaisuuteen ja nyt mitä siellä näkyy ja huomenna herätään uuteen päivään.